Vesi kohisee ja paperia kuluu. Jotain on tullut tehdyksi, totesi Heinrich Böll novellissaan. Samalla metodilla valmistuu myös 23 minuuttia ohjelma, jonka valmistuksessa ei siis hanavedestä tai serlasta säästellä. Ja sanopa vaan, että maailman ollessa jotain muuta kuin mielekäs, olkoon ohjelma mieletön, siis mielettömän hyvä. Hän on Jussi Heikela, Maarto Ylimyy alitoimita, sanoi jo Jari Sarasvuo heti Aatamin ja Eevan jälkeen. Ö, tänään toimitamme teille BBC-natsijahtia Suomesta. Hyvä, että syyllinen mellakoihin on löytynyt. Ö, se oli tuossa viime viikolla, mutta jotenkin meillä on perattu Artukassa sitä, niin mennään siihen. Ja katsotaan, jos aikaa jää, niin voidaan puhua myös Demokraattilehden julkaisusta, jossa – Pelätään, kuinka hallitus aikoo tehdä karunat myös niin sanottujen in-house-yhtiöiden, eli siis tällaisten kuntien ynnä muiden julkisten palveluiden omistamien yhtiöiden suhteen. Suunnitelma kuulostaa hyvältä. Kuitenkin ensin pyytäisin annoksen Cassius kleita, a.k.a. Muhammad Alia. Saamasi pitää, niin ne tuottaa kaikkien aikojen nyrkkeilijä Muhammad Ali. Hänellä… On... Iron Mike Tysonin jälkeen kyllä. No onko se Tysonin kovempi? No, mä sanoisin, että kyllä Rocky on kaikista kovin. No, joo. mutta pidetään se siinä. Sanotaan top kolmessa oleva Cassius Clay, ei Muhammad Ali, niin hänen treenimetodinsa oli erilaiset kuin rokilla. Tässä mun mielestä… What's the, the central part of your training? Is it running? Is it sparring? some or... central part is the dodging the nightclubs and the parties and the girls. <laughs> you want the truth? And being in the bed by yourself at 9 o'clock at night. <laughs> if you can get by that, you'll make it. Hey, no, That's the truth. I tell you the mestari truth. Mestari on mestari ja, ja, siinä ne tärkeimmät. Tietysti on aika paljon urheilijoita, jotka ei ole elänyt tämän parametrin mukaan. Esimerkiksi nyt vaikka Diego Maradona tai, no joo. tai kumppanit. Jotkut on päässyt yllättävänkin pitkälle huolimatta elintavoista. <coughs> tuota, onhan meilläkin näitä kiekkoja, ollut, joilla on ollut aika elintavoja. Mutta Mohamed Ali toi shown ammattilaisnyrkkeilyn tavalla – joka mullisti sen lajin. Sellaisia hetkiä, jolloin joku ihminen mullistaa kokonaisen skenen, – niin ei niitä niin kuin hirveästi mahdu Amerikankaan historiaan. Elvis ehkä mullisti jollain tavalla populaarikulttuuria. ja Muhammad Ali sitten tuon ja Ne on kyllä historiallisesti aika keskeisiä juttuja. Se, että joku on ylivoimainen omalla alallaan, – ja vaikka nyt nyrkkeilyssä kuvittelisin, että on pari muutakin tyyppiä, – jotka on käyneet yrittämässä kehässä yhtä sun toista. Mutta se, että sä pystyt – tekemään vaikka toisesta naurunalaisen sillä lailla, että sä et mitään muuta kuin väistele vaan toisen iskuja ensin niinku huviksessa ekan minuutin niinku joku kissa ja sitten sen jälkeen T tuota. Tätäkin on sitten yritetty kopioida ja kostevideot löytyy YouTubesta, miten käy, kun ei ole ihan yhtä hyvä kuin mua. Juuri niin. Sen lisäksi, kun sulla on vielä puheenparsi tällä tolalla, että, että showssa lähtee niin kuin, ähm, sahalaita sen tiukkaa havaintoa, ympäröivästä ja elämästä ja siitä, kuinka maistuisi ehkä olla yökerhossa joskus, mutta pitää olla ysiltä nukkuu, että voi taas käydä vähän pokrailee aamulla. Niin, niin tota, tulee mieleen siis pari muutakin esimerkkiä, mutta tällaiset tyypit – ehkä juuri sen takia öö, niistä tulee et tota, niin unohtumattomia legendoja, että siinä on tämä itsevarmuus, – joka on profiloitu ensin, mutta sitten sen lisäksi se ylivoima vielä siellä kehässä, koska – Ihan niin usein käy myös niin, että on urheilijoita, joilla ei oikeastaan mitään sanottavaa sitten. Juu, ominaisuuksista muodostuu täydellinen myrsky. Kurinalaisuus, sanottakoon se tässä. Se on perseestä. Mekin mielellään tekisimme vain puolikkaan ohjelman viikossa. muuten olisimme Mieron tiellä, Tärviöllä kuin Elun Mutta tehdään nyt kuitenkin teille sisältöä. Ja Mennään itse aiheeseen. Katsotaan ensin, miten inflaatio iskee. Voi olla, niin, että jatkossa tämä on vain 18 minuuttia, mutta niin, kokeillaan. 18 minuuttia kerran kuukaudessa. Mm. No niin, BBC-toimittaja matkusti Suomeen ja ajutti Helsingin edustalla uusi natsin joka oli agitoinut brittejä sosiaalisessa mediassa tämän Southportin puukotuksen jälkeen, tai puukotusten, ja jakanut muun muassa tuhopoltto-ohjeita. Ja kerratas nopeasti se Southportin mellakat, nyt kun siitä on jo pari kuukautta en kukaan muista sellaisia, mutta tässä kävi niin, että oli tämä Taylor Swift-tyyppinen tanssitunti, jossa oli pieniä lapsia tanssitunnilla. Sinne saapui sitten eräs tyyppi, joka muistaakseni murhasi kolme. Ja tämän jälkeen syntyi. Iso poru, isot mellakat. Vähän eri puolilla, mutta sitten täällä Southportissa eri toteen. Juu, sitten levisi väärää tietoa, että se oli muslimipuukottaja, että se oli tämmöinen terrori Mutta sitten paljastui, että se olikin ruondalaistaustainen mies, hmm? joka ei ollut muslimi. Hän oli muuten vaan terroristinen kusipää, joka murhasi lapsia. No ihmiset siitä sitten suuttuivat ja jotkut mielellään sitten heitti bensaa liekkeihin – ja tämä herra, joka Suomesta nyt sitten BBCn toimesta löydettiin, oli juuri tällainen yllyttäjä. Kun BBCn toimittaja saapui Helsingin liepeille, paikan päällä häntä odotti yllätys. Katsotaan pikku pätkä tässä. Miten tuota hän yhyttää tämän miehen kerrostalon pihalla? Ai suoraan BBCin. Charles Emanuel, Mikko, Mikko. Mikko, odotas vähän. Ja Mikko on selvästi tietoinen tässä, kun Mikkoa seurataan, että ketä tyyppejä tältä nyt tulee, koska hän osaa odottaa tätä kyselytuntia. Kyllä, hän sanoi, että hän ei suostu tuota keskustelemaan toimittajan kanssa, hän hankkii Hän käyttää kyllä ihan taidokkaasti tuota englannin kieltä, eli varmasti sen takia on loistanut siellä Telegram-ryhmässä, missä on jakanut tuhopoltto-ohjeita. Ei katsota pidempää pelkäämpää, että tästä saattaa tulla meille muuten YouTuben kanssa copyright-ongelmia, mutta todetaan, että ilmeisesti – Sikäli kun nyt kyseessä on uusi natsi, niin arjalaisuuden määritelmälle on tainnut käydä samalla tavalla kuin rasismisanan määritelmälle. Se on tässä vuosien varrella vähän laajentunut. Ehkä joo. Jos puhutaan uusnaatseista, niin tietysti klassinen kuva on, on dr. Martinit jalassa oleva – kamohousuihin pukeutunut, nutipäinen, valkea herrasmies. No nyt ilmeisesti valkoinen ylivalta on sitten laajentunut tarkoittamaan myös vaalean ruskeaa ylivaltaa. En ole niin tarkkaan noihin natsihommiin perehtynyt, mutta sen muistan, että aikoinaan – Kurt Vonnegutin kirjan Äiti yö, joka on joskus 70-luvulla kirjoitettu. Mm -hmm. ja siinä ää, tämä tuota, – satiirikko loi semmoisen hahmon, missä tota oli natsiunivormuun pukeutuva tummaihoinen mies. Ja se oli kovinkin hauska. Hän osasi tehdä pilaa näistä tällaisista aiheista. Mutta ilmeisesti todellisuus on tarua ihmeellisempää sikäli, kun kyse on tästä keisistä. Mikko Räsänen on kuulma <coughs> kaverin nimi tai ihan koko nimi kolmella eri etunimellä on tässä BBC-jutussa kerrottuna. Tuota, Tietääkseni tässä ei ole käyty minkään asteista oikeustaistoa tai todistuksia siitä, kuka teki mitä ja e, mitä tapahtui, mutta silti ilmeisesti, onko tämä nyt sitten maailmalla tapana, että iso media tulee tällä tavalla kylään ja työntää kameran naama eteen ja sanoo, että sun nimi on se ja se ja saat oot syyllinen näihin melkoihin. Sanotaan nyt, että julkaistiin se vain siksi, että BBCkin julkaistiin. <hysy> mutta varmaan on totta, että Suomessa ei lähdettäisi julkaisemaan, vaan pidettäisiin vakanalla Ehkä jopa siihen saakka, kunnes tuomio tulee, mutta maailmalla toimivat eri tavalla ja veivät kameransa tuonne Helsingin lähiö. Mutta Se on hyvä, että syyllinen näihin mellakoihin on nyt sitten löytynyt vihdoin. Eli se on tosiaan te Telegram-ryhmässä toiminut suomalaisaktiivi, joka on siis niin kuin sanoit tuossa Arson ohjeita listannut sinne jossa liitetiedostossa. kun siis – missä nimessähän syyllinen ei voi olla öö, – brittiläinen yhteiskunta tai, tai sen poliitikot tai öö, se politiikka, mitä on ajettu nyt vaikka maahanmuuton suhteen. Tiedätkö tämän brittiläisen sanonnan red herring? Juu. Punainen silakka. Juh. Punainen silakka on sellainen, että heilutellaan oikein mahdollisimman huomiota herättävällä tavalla, jotta ihmisten huomio kiinnittyisi siihen punaiseen silakkaan, eikä sellaisia asioita, mihin olisi olennaista kiinnittää huomiota. Tässä tapauksessa olennaista on se, että mikäli brittiyhteiskunnassa tällä hetkellä kiehuu padassa kannen alla, niin ei se siihen liity välttämättä, että mitä kirjauskontoa nyt sitten tunnustetaan, vaan se liittyy todennäköisesti siihen, että osa brittiläisestä yhteiskunnasta, erityisesti työväenluokan parissa, kokee, että maahanmuutto on jo muuttanut maisemaa sillä tavalla, että on tullut turvattomampaa ja he haluavat, että sille pannaan stoppi, niin kuin poliitikot lupaa. Ja sitten kun tapahtuu tämmöisiä kammottavia hyökkäyksiä, jotka kohdistuu viattomiin lapsiin, niin ei ole ihme, jos Kattilan kansi vähän lentää pois paikalta. Jos tässä BBC kävi tekemässä juttua ja tosiaan väijytti ilmeisesti tämän kaverin kotiovelta, siitä rapun ovelta tämän videon mukaan ja, ja nimi oli Supi Suomalainen. Mikko. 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 Niin, äh, mikä se, se on se, Vittu Mikko, vittu, mikä se on se, pyhimyksen... se, se... kappale? Se voisi sopia tähän. Ah, okei. Vittu, sen, Mikko. On, Mikko. Tuota, toh, kuulostaa vähän samalta kuin Matti oli aikanaan Uh, huomenta sun haastattus. Lauri Karhuvaara haastatteli Matti Nykästä, niin siitähän on tehty se remix tape, jossa sanotaan vittu, Matti, vittu. Ai et, Joo, no. mä, mä, en tiedä liittyykö, mä, mä en muista tätä Pyhimyksen biisiä, mutta se voisi, kuulostaa vähän samalta, että siinä sama sa, sa, samanlainen rytmi, uh, mutta niin. Uh, Tämä logiikka on kyllä pettämätön, millä BBCin toimittaja lennetään Suomeen tekemään tällaista väijytysjuttua. Tässähän on niin kuin paparazzi ihan paperia, kun lennetään ihan toiselta puolelta Eurooppaa tota, tekemään tällainen yllätyshyökkäys. Red herring, red herring. Mm. Sitä tässä vaan aloin miettimään, että tota, hirveän vaikea lähteä arvailemaan motiiveja ihmiselle suorittaa tämmöistä viharikosta tuolla internetin ihmisessä maailmassa. Mutta yksi sellainen voisi olla tässä maailmanajassa rahallinen korvaus. Eli tuota, me tiedämme, että Eurooppaa pyritään saattamaan hajannuksen tilaan maksamalla rahaa ihmisille, jotta he muun muassa käsivät maalailemassa hakaristeja juutalaisten kämppien edustalle Pariisissa. Ja, ja, ja kylvetään tämmöistä puraa ja raivoa ja toivotaan, että joku polttaa jonkun moskeijan siellä Lontoon suunnalla. E, olisiko tässä mahdollisuus, että esimerkiksi oltaisiin tekemisissä semmoisen ilmiön kanssa, mistä maksetaan bitcoineilla? Ihan vaan pelkkä arvioin en nyt osaa tähän. No kuinka paljon bitcoinia? No ei monta. No. Joo, pullo, se, tiedot, en kysy enempää. bitcoineina, niin siinä on aika monta nollaa sen tota, pilkun jälkeen, ennen kuin tulee se ykkönen. No. Mutta siis tällaista tota, aktiviteettia maailmalla on nähty, niin vähän semmoinen erikoinen olo tästä tulee, että tuota, ehkä, ehkä, hän on aatteen mies. Ja todella on kiinnostunut sitä, että brittiläinen yhteiskunta palaa. Tai sitten hän on tämmöinen kaveri, joka tekee lisätiennästä ja oman läppärinsä äärellä, olemalla aktiivinen. Tuota, jos sallit, niin, niin siirrytään ö, kotimaisiin kokeroihin vielä tukevammin. Ei puhuta pelkästään nyt sitten tuota, yksittäis-he-boista, jotka toimii internetissä, vaan ö, puhutaan ammattiliitto JHLstä. Täytyy sanoa, että mä oon aina iloinen, kun tässä ohjelmassa saadaan demokraattilehden julkaisusta tuota juttuja käsittelyyn. Mä sanon tämän mm. puoliksarkastisesti, koska täällä on aika laadukkaita juttuja kyllä välillä. Mä dikkaan sinänsä tästä lehdestä, vaikka tämä Demarien lehti onkin. Demarien lehti kirjoittaa, että edessä voi olla uusi karuna puhallus ja JHL ammattiliitto varoittaa hallitusta. Ja ei, tämä ei liity pohjavesiin, juomaveteen, eikä mihinkään sellaiseen, vaan nyt kyseessä on in-house-yhtiöt. Ja sitten kun sä rupeat perkamaan, niin tämä in-house-yhtiöthän kuulostaa joltain startup osalta. Mä luulen, että tässä on jo syytä avata tämä käsitteistö, mitä se in-house-yritys tarkoittaa, ja sitten myös se, että tämä JHL on siis julkisten ja hyvinvointialojen ammattiliitto, eli kaikki ihmiset, jotka siellä sote-alalla ilmeisestikin. tämä inhouse-yhtiö on, on tällaisia julkisia palveluja tuottava yhtiö, jonka omistaa sitten erinäköinen konsortio julkisen rahan ö, toimijoita. Olisiko esimerkki vaikka joku ruokapalvelu, joka tekee vanhuksille ruokaa, joka sitten tuota heidän lautasilleen saapuu hyvinä päivinä. Niin olisiko joku tällainen esimerkki <tum> tällainen tai ulkoistettu siivouspalvelu, että käytetään vaikka terveyskeskuksissa saman firman siivoja, jotka oikeastaan on niin julkisen sektorin firmoja? Joo. Nää, tässä on juuri kysymys tästä. Eli siinä kun tämä on hirveän äh, seksikkäästi uutisoitu tämä in-house-yhtiö, joka kuulostaa lähinnä joltain sellaiselta, mihin hetkepankkirit tunkevat euroja suuren kasvun toivossa, niin, niin tämä on pikemminkin juuri näin. Eli kyseessä on siis julkisen rahan jatke-osakeyhtiö muodossa, jonka tarkoitus on sitten tuottaa palveluja, tukipalveluja tässä keississä esimerkiksi juuri tähän koulujärjestelmään ja vanhusten hoitoon, eli tämmöisiä, mitkä tekee kouluruokia ruokia esim. No, nyt näitä in yhtiöitä on ollut – Viimeisenä vuosina paljonkin, eli on perustettu yhtiöitä vastaamaan julkisen sektorin palveluista, mutta tässä jutussa on kyse siitä, että näitä yhtiöitä yksityistetään, eli päästetään pääomia markkinoilta osallistumaan siihen palvelun tuotantoon. Joo, ja niin kuin aina, niin tietysti julkisen sektorin tarjoamat palvelut tai julkisen puolen omistavat yritykset, ne eivät millään tavalla sotke vapaamarkkinan kilpailua päinvastoin, ne kirittävät sitä. Tämähän on aina se, mitä muistetaan mainita, jos satutaan olemaan sillä puolella aitaa. Täällä kuitenkin JHL ollaan niin kuin hiessä siitä, että mitä hallitus meinaa nyt oikein tehdä. Kun tässä voi käydä sillä lailla pirullisesti, että e, täällä päästetään näitä, näitä tuota, potentiaalisia ulkomaisia toimijoita mukaan tänne näihin bileisiin. No sehän sitten välittömästi johtaa jonkin sortin konkurssiin. Saanko nostaa tähän väliin tällaisen yksittäisen huomioon tästä jutusta, kun tässä haastatellaan tätä tuota JHL puheenjohtaja Hokkan Ekströmiä. Joo, anna tullut. Niin, hän totesi tässä haastattelussa näin, Koronan aikana todettiin selvästi, että vahvat julkiset palvelut pelastivat Suomen talouden. Aa. Mä jäin siinä sitten vaan miettimään, että niinkö se meni, että olisiko se ollut sitten kuitenkin sillä tavalla, että se velkaa raha vähän niin kuin sitten. Niin mun mielestä siinä oli elvytyspaketti niin, mitä, Pelastikohan se nyt välttämättä Suomen taloutta vai jäikö sitä skrittaa nyt sitten joitakin kymmeniä miljardeja sen koronan jäljiltä. Että en nyt ole ihan varma tästä yhtälöstä, mutta ehkä ammattiyhdistyksen piiristä pitääkin kuulla tämmöisiä – musta on valkoista kommenttia. Suomalaiset pienyrittäjät ovat pitäneet pienet kunnat elinvoimaisina. Hyvä. Jos kansainväliset pääomasijoittajat tuottavat jatkossa julkisia palveluja, yrittäjien on mahdotonta menestyä julkisessa kilpailussa, koska rahapiirit – Rahapiirit voivat tarjota palveluaan pienimmillä kustannuksilla. Tässä siis tahdotaan sanoa sitä, että välttämättä nämä ulkomaalaiset rahapiirit, sikäli mikäli näitä ulkoistettaisiin näitä palveluita, niin ne eivät enää käyttäisi JHL-jäsenistöä samalla tavalla kuin nämä nykyiset in tuottajat Rahapiirit ja villit työnantajat, jotka ei kuulu liittoon. E, Tässä nyt kaksi asiaa, mitkä voisi ehkä nostaa esille. Jos toinen on se, että voikohan se olla enää tehottomampaa kuin nykyinen malli, jos mm. sinne tuodaan vähän rahapiirien rahaa tuskin Voisi kuvitella, että se vähän tehostuu, mutta sitten toinen taas ongelma on se, että ei välttämättä, koska meillä on tällainen kokoomuslainen malli, missä rakennetaan äärimmäisen kehnosti toimivia näennäisesti yksityisiä firmoja, jotka oikeasti vaan kuppaa sieltä verokirstusta sitä massia. Kun mm. ollaan pro business eikä pro-market, eli kilkataan kavereille sitten nämä herkullisimmat palat paistista ja veronmaksajalle fuck you ja iso skritta siitäkin sitten. Tulee tässä yksi firma mieleen, jonka joskus aikaisemminkin on, on tässä nyt ääneen loihtinut, mutta ä, me satuin tuossa seurailemaan erästä sellaista ä, yritystä, joka tuottaa näitä tällaisia huostaan otetuille nuorille – tämmöisiä kotipalveluita, ikään kuin yksityinen ä, asumismuoto sellaisille, jotka ovat kodittomia lapsia tai, tai huostaanotettuja lapsia, paskojen niin. vanhempien jälkikasvua. En... Tuota, miten se niin. näytti? Se, se siinä luvut näytti hyviltä, kun mä kattelin, että on yli viiden miljoonan vaihto – kuitenkin tuollaisella yksittäisellä, tiedät sä, huostaanottokodilla. Ja nyt mm, voisin kuvitella, että, että siinä kun laitetaan hintaa sille, että paljonko se nyt on sitten – yhdelle huostaanotettavalle lapselle se budjetti, niin – ei siinä turhia kursailla varmasti. että voisin kuvitella, että aika hyvää tuota tulee tuollakin tavalla. Voisi ajatella, että kilpailun voittaisi, siis tarjouskilpailun, laittaisi 5 prosenttia vähemmän hintaa kuin mitä se julkinen masina tällä hetkellä syö. Ja sitten sen jälkeen tota investoisi voitoista, joita tietenkin tulisi ihan silmittömästi, mm -hmm. niin äh, osan voitoista investoisi lobbaamiseen, jolla sitten lobbaisi niitä kavereita eduskunnassa, jotka tekee hallituspolitiikkaa, jolla on saman värinen puoluekirja kuin itsellä, niin sitten voisi saada semmoisen – tiedätkö, ikiliikkujan, joka sitten tota, veromakselle näky, näyttäytyisi lähinnä sellaisena kerran vuodessa tehtävänä – indeksitarkistuksena, että ymmärrättehän palvelun hinta nousee 19 prosenttia, Toki koska ja inflaatio on tällainen ja, ja, ja kustannustaso on – hyvinkin vaikea tällä hetkellä. Joo, ja tämä on jo vaan jatkoa sille, mitä ne edelliset kaverit teidän kanssa täällä suti, että nythän meillä vaihtuu vähän tämä johto tässä meidän in yrityksessä joten. Mutta jos olisi toimiva markkinatalous, niin sitten mä olisin kyllä sitä mieltä, että J.H.L. pitäköön tunkkinsa ja hyppäisin kyllä sille puolelle aitaan, missä mielellään näkisin näiden palveluiden yksityistämisen tapahtuvan jollain järkevällä tavalla. Koska kyse on Suomesta, niin ei voi luottaa ei voi luottaa siihen, että se asia tehtäisiin jollain järkevällä tavalla, vaan siihen voi luottaa, että kaverikapitalismi jatkaa voitonkulkua varmaan tulevaisuudessakin. Joo ja kyllä julkiset menot, ne paisuu riippumatta siitä, kuka hallituksessa on puikoissa ja, ja se on ehkä vähän sellainen niin kuin musta aukko. Se kerää jatkuvasti lisää massaa. Kukaan ei oikein tiedä, mitä sen sisällä tapahtuu, mutta energiaa se päästää ympäristöön aivan perkeleesti tällaisena – mitä mä sanoisin? Hukkavuotona. Taustasäteellinen, ja niin. Jos jotenkin ajattelisi niin kuin, niin kuin suomalaisen veronmaksajan kannalta, niin sellainen todennäköisyys, että meillä esimerkiksi saataisiin järkevät terveydenhoitopalvelut yksityistämällä ne kokonaan, niin valitettavasti on tuolla vähän kyyninen ja skeptinen senkin suhteen. Että, no mutta jos siellä saadaan Kela-vähennys. Mutta se, mitä mä yritän sanoa, on se, että valitettavasti tämä maa on sellaisessa jamassa, siksi, että meillä on sellainen oikeisto, mikä meillä on, ja meillä on sellainen vasemmisto, mikä meillä on. Ja mm. nämä on yhdessä johtaneet tätä maata päin persettä jo vähintään tämän koko vuosituhannen ajan. Niin en nyt ihan näe sateen tekevää voimaa siinä, että ruvetaan yksityistämään jotain paskaa, mikä ei toimi tällä hetkellä. Ei ole Suomen veroista maata Suomen veroista puhumattakaan. Kuuluu vanha viisaus. Ehkä tässä myös tämän, ihan tämän poliittisen spreadin lisäksi kannattaa ihan tuijottaa peiliin. Kyllä tämä maa on saanut sellaiset poliitikot, mitkä se ansaitsee, e ja, ja ne poliitikot ovat tehneet vuosikymmeniä juuri sitä, mitä e on, on ollut mahdollista vääntää. Mutta sen mä sanoisin varovaisen positiivisesti, että jos rahapiirit tulevat mukaan ja pystyvät tarjoamaan palvelujaan pienemmillä kustannuksilla – niin mikä helvetin ongelma siinä on? No, siinä on ongelma se, että ei JHL-jäsenistö enää voi tehdä niitä kaikkia lisiä, mitä he saavat. Se ja säästäisi veronmaksajien rahaa. Ei ole, mutta siis mikä hinnan laitat hyvinvoinnille? Kuinka paljon maksaa yhden vanhuksen henki? Eihän tässä voi olla siitä kysymys. Tänne tulee nyt joku kiinalainen sitten. Minä haluan lisää tota... huostaanottoja ja <laughs> hy lisää hyvinvointia, molempia. Kyllä, koska ne tietysti vain suomalainen julkinen sektori tietää, miten ihminen voi olla onnellinen. Ja kokoomus kavereille lisää markkinaehtoisia mahdollisuuksia harjoittaa liiketoimintaa miljoonien liikenvaihdolla Kaikkea kaikkia lisää kaikille. Öö, pitäisikö jotain yksityistä tästä vielä silleen niin kuin pseudosti puolivuolimattomasti? julkisen sektorin osa tästä kaksi se on hyvä idea, koska kuningas on kuollut kauan eläköön kuningas.